Nyt on laitettava muuten tää himmeli lähtökuntoon. Nyt lähtetään. Mitäs tässä nyt sit hoidettais? Tää on... Tuolla on ollut vettä. Se on vielä vähän lämmintä. Laitetaan se tonne. Tonne tota... Kuuma vesi viemäriin. Laitetaan toi tonne. Mahtuuko se sinne? Toi lemoni on loppu. Heitetään se menemään, kun se on kerran loppu. Tää. Tähän tarvitaan vettä. Näettekö te ees mitään? Tohon tarvitaan vettä. Ja tää kun on kahvin puruja, niin sen voi heittää tohon nurmikolle. Se ei ole vaarallista, se maattuu. Sitä paitsi kasvaa se nurmikko mukavammin siinä, kun siinä on vähän lannotetta. Mä en muuten uskonut tätä himmeliä. Toi toimii. Ei muuten tuu ötököt sisälle. En tiedä mihin toi perustuu ton toiminta, mutta se toimii. Sit huuhellaan noin. Noin, nyt siinä on taas systeemi valmiina uuteen käyttöön. Mihin me tää laitetaan lattialle? Nää voidaan nää kupit laittaa tänne. Laitetaan toi hana kiinni. Onks täällä kuppien paikkoja? Laitetaan yksi kuppi sinne. Mä en taida nyt laittaa elleskään. Mä löysin muuten tällaisen. Toimiskohan tää? En ymmärrä, mitä tästä hävisi jotain tästä. Se ei toimi. Tästä lensi jotain nimittäin pois. Mä en nyt oikein ymmärrä, että mitä siitä lensi. Mä en ymmärrä, miksei se toimi. Mitähän sille on tapahtunut? Täällä on nimittäin tällainen juttu. Toi varmaan on. No. Toi on kaasuhälytin. Toi. Ja tossa on internetsku. Internetsku on siinä. Mut millä mä saan tän toimimaan, kun tää ei nyt toimi? Tässä pitäisi jännitemittari nyt tain olla. Ai, ai. Nyt on niin kuumat kelit, että en mä taida ottaa kuin tämän liivin. Sokerikamat. Sitten tuolta lonpakko. Puhelin. Eilen soitti joku vammaisliiton
vammaisliiton, että mä olen tehnyt kuulemma 100 euron lahjoituksen. Nää luulee, että ne tekee haittaa mulle, mutta kun ne vammaiset itse siellä ilmoittelee näitä juttuja edes taas, niin tällaista käy. Mihinkä mä nää naamarit laittaisin? Se tippuu tosta, niin se tippuu. Onks toi on tuore sinappi? Laitetaan se sinappi tonne. Mä pitäis keksii nyt joku makkaranpaistopaikka. Olis kova sana, kun löytyy joku makkaranpaistopaikka. Olis kiva. Nää täytyy saada jonnekin pystyy. Missähän olisi hyvä paikka näille? Ei ole tuolla. Ei tuolla. Pitäisi joku sulkija olla. Ettei niitä sitten leviä pitkin. Jääkaappi on kiinni. Mitä tippumaa ei oo. Noin kiinni. Noin. Näihin tarttis jotain tehokkaampia noita kuminauhoja. Pysyisikö nää nyt? Olisiko nyt kaikki silleen, et voi lähteä menee. Kaapit on kiinni. Tässä kaapissa on nyt vähän sanomista, kun täällä ei kaikki jutut. Pysyykö siellä nyt kiinni? Kiinni, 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 kiinni. Oli kauhea herätys. Juha Perälä herätti. Juha Perälän ääni alkoi kuulumaan radiosta, kun mä laitoin sen päälle. Tai se lähti itsekseen päälle. Tämä oli oikeasti aika järkyttävää, että Juha Perälän soundit kuuluvat korvassani. Ihan niin kuin silleen ennakkovarottamatta tai kaikin puolin. Juha Perälä huutaa mun korvassa. Nyt se hävisi muuten se helkutin kortti jonnekin. Pitäis laittaa nimittäin toi. Miten tää on mahdollista? Eikö tää nyt vois pysyä tulla? Mä voin lähteä ajaa ennen kuin korkki on kiinni. Missäkään se korkki muuten nyt on? No se on sittenkin täällä. Ei oo. Miten tää nyt on mahdollista? Mä laitan, kun minä on täällä nyt korkkia jo hukas. Tää liiku mihkään ennen kuin toi korkki on tässä. Miten nää on mahdollista oikeesti? Tää on niinku ihan oikeesti. Mä en voi jumalauta ymmärtää, että mihin se korkki on hävinnyt tästä? Ai Jeesus, ei nää missään. Mihin tää perustuu, että korkit on hukas? Nyt ei oo sit korkki. Tänään on rillipäivä. Hei isä! Haita. Kyllä siitä kohta alkaa. Hei, marinaadit jätät mulle. Parhaat palat. Laitat se sinne toiselle.
Niin kun laita sä. Mä saatan asetella ne pari. Mä käyn tän herkun pariin tähän. On ihan parasta. Ai ai. Jos mä joskus saisin tätä. ...200 litraa. Mä olisin onnellinen. Tästä se syöpä varmaan on tullut. Ai ai. Olipa hyvää. Sitten siirrytään. Täällä on näin paljon aatelista herkkua. Ihan älyttömästi. Juodaan kiltisti ne lautaset tyhjiksi. Oi oi, kun tää on hyvää. Oi oi. Miten niska voi syödä tollasta? Tämähän on hyvää. Ei oo. Kyllä on. Ei pääs. Jos tässä kuvassa ei ole taiteellista vaikutelmaa, niin missä olisi? Voitko kuvitella, että siinä on 20 tavaraa porisemassa? Kurkur. 22 eurosta. Kurkur-grilli. Täytyy mä ottaa hamaa. Mikä sen on vaiva? Auringonpistos. Tällainen aurinkoinen sää, kun sä pakotit. Syöpälevinnut aivan. Sä pakotit mut tänne tällaisiin ihmeellisiin valoilmiöihin, niin kai tää nyt jotain vaikuttaa. On siinä. Rillauspaikka meille taas keksitty. Koira vetää siellä elpaa ja koira vetää elpaa siellä. Ja marinaadit on masussa. Onko marinaadi hyvää? Häh? Se on parasta mahdollista toi marinaadi. Niin hyvä, ettei sano, kun se saa. Niin, kyllä. No niin, pöllytä. Saadaan kunnolla toi tuulemaan. Saadaan hyvä toi karsiko. Miten se on karsiko? Käsiin sattuu. Karspa. Karsparaini pinta. Geeni. Karsiko. Karsike. Karsiko. Mikä se on? Korsika. Karsiko geeni pinta. Se on karsinogeeni. Miten se lausutaan? Karsinogeeni. Karsikogeeni. Karsikoko. Karsino. Karsina. Hei, nyt se on taas. Varussa on kuuma. Se on tosi kuuma. Voitko kaikkea pitää karsikoko. No kyllä se siitä. Ei se nyt pysy siinä ilmanottoaukko. Rilli on mennyt rikki. Voitko ottaa uuden vimmin? Ei iskalla rahaa. Kato näitä. Äiti on ainut rikas täällä. Se voitti just lotosta 6 miljoonaa. Joku oli voittanut viinilotossa. Niin sinä. Näinhän me sun kuponkin. Kyllä. Kai se 100 metrin antennimasto vähintään. Ei niin sun osta mitään. No ees niinku... No ees 120 metrinä. Hokmanen antennis. En mä halua. Annoin Loosalle hyvän ketin. Hyvä. Ketin. Onpas se herkullisen näköistä. Tuo osa on vielä yhden kepin. Joks sieltä saisi maistia? Ei se ole vielä. On se. Näkeehän sen, että se on jo. Ja lapset. Minä sovittiin, että lapset saa tikan. Joo, mutta oli vähän mustaa. Ei tää ihan vielä. Sanoa. Aina pitää niinku hössättää ja että anna.
He Anna on pyykkitumassa. Totta, Mattin on kuuma. Siis tää on ihan niinku 4 minuuttia vaan valmis. Puoli. Kato, kun tää on joka puolelta paitsi tää palaiskaa hyvän näköistä. Mitäs on yksi sihkeä kohta vaan? Ja se oli tää ja tääkin oli oikeasti jo kohtuu kypsä. Eli on ne valmiita jo. Sulla on naama jossain ihan tuossa marinaassa. Eihän ne kaikkea, kun sehän oli kuumimmassa kohdassa. Älä nyt hössötä. Anna mieteen jotain sille. En miekään tuu sun johonkin johtoasennokseen, että on se valmis nyt. Tuuta monta kertaa sanonut. Aamen. Koira kyydissä, pallot ylhäällä. Roskia on jätetty, otettiin roskat mukaan. Roskat otettiin mukaan ja nyt lähdettiin meneen. Onko vähän kuuma? Kato, tää toinen on ihan tunnottomassa tilassa täällä. Toinenkin makaa tuossa saunassa. Vaan köllöttää. Miksi ne menee varjoon köllöttelemään? Mahtu menemään. Hyvin oli tilaa. Piti vähän soveltaa, että tähän mahtu tähän näin tää varkkipaikalle.